Yes, Pinocchio. I've given you life. Why? Because tonight, Geppetto wished for a real boy. Am I a real boy? No, Pinocchio. To make Geppetto's wish come true will be entirely up to you. Up to me? Prove yourself brave, truthful, and unselfish, and someday you will be a real boy. A real boy! That won't be easy. You must learn to choose between right and wrong. Right and wrong? But how will I know? Lienee syytä avata tämän nyt jo menneisyyteen sijoittuvan tieteisfilm-noirin käsittely henkilökohtaisella muistolla. Vaikka sitten 10. elokuvaesittelyn kunniaksi. Suomen ensimmäinen Laajakangas elokuvateatteri oli vuonna 1961 Helsingissä avattu Bio Bristol, joka 15 metriä leveällä kankaallaan ja yli 600 katsojapaikallaan veti vertoja nykyisille korkeampien lippuhintojen jättisaleille. Bio Bristol suljettiin vuonna 2010 ja sen tiloissa toimii nyt 4-kerroksinen kuntokeskus. Bristol avasi ovensa aikatalossa vuonna 1961 ja tuli pian tutuksi suurten hittielokuvien esityspaikkana. Menestys päättyi 4 vuosikymmentä myöhemmin. Vuodesta 1998-1999, kun nämä uudet multiplexit tähän rinnalle tuli, niin sen jälkeen kävijämäärät on laskenut aika lailla, eli haasteellisia aikoja ollaan 10 vuotta eletty. Bio Bristolilla oli vielä 28 vuotta edessään, kun lokakuun 1. päivän iltana vuonna 1982 saavuin sinne Ridley Scottin elokuvan Blade Runner Metropolis 2020 ensi-iltaan. Melko lailla puolityhjään saliin. Totean heti, että elokuvan nimen suomennos oli ajalle tyypillisesti melko rento, koska itse elokuva tapahtuu vuonna 2019. Viittaus Fritz Langin mykkäklassikkoon on kuitenkin sen verran osuva, että on helppo antaa anteeksi tuo pieni mutkien suoraksi vetäminen. Bio Bristolista käveli sinä iltana ulos nuori mies, joka ei ollut enää samassa maailmassa kuin reilut 2 tuntia aiemmin lippua ostaessaan. Syysvihmainen Helsingin keskusta näytti hänestä toisenlaiselta kuin ennen, eikä hän olisi varmaan suuresti hätkähtänyt, vaikka olisi nähnyt lentäviä autoja Mannerheimintien yllä. Muutoksen olivat aiheuttaneet ne 3215 metriä elokuvaa, jotka hän oli juuri nähnyt. Seuraavina päivinä luin silloisten elokuva-arvostelijoiden näkemyksiä ja aloin epäillä, että olin nähnyt eri elokuvan kuin he. Ainoa, joka Suomessa vaikutti olevan yhtä lumoissaan tästä selkeästä mestariteoksesta, oli Helsingin Sanomien nyt jo edesmennyt arvostelija Helena Ylänen. Useimmat muut arvostelijat toistelivat aika lailla samaa virttä siitä, kuinka Blade Runner oli vain koreaa ulkokuorta ilman todellista sisältöä. Muun maailman isoilla kirkoilla elokuvan arvostus kulki suunnilleen samaa rataa. The special effects there were designed by a team led by Douglas Trumbull, who created the visuals for 2001 and Close Encounters of the Third Kind. He doesn't stop with flying squad cars and towering skyscrapers. He imagines all the details of life in the year 2020, right down to what the noodles will look like in a Japanese restaurant. They look just like noodles do today. About halfway through Blade Runner, I realized I stopped caring about the people in the movie. I was interested mostly in the special effects. It's a great movie to look at, but a hard one to care about. I didn't appreciate the predictable story, the standard characters, the cliffhanging cliches. Kymmenkunta vuotta myöhemmin elokuva oli sitten jo useimpien arvostelijoiden mielestä merkittävä taideteos, joka kuului kaikille mahdollisille best of-listoille, eikä kukaan enää tuntunut muistavan aiempia mielipiteitään.
Parempi toki vähän jälkijunassa kuin ei milloinkaan. Suomen katsojatilastoissa Blade Runner oli sinä vuonna vasta sijalla 21, kun E.T. The Extraterrestrial pyyhki itse Uuno Turhapurollakin pöytää. Uusinta ensi-ilta paransi myöhemmin Blade Runnerin sijoitusta 7 pykälällä, mutta ei se kuitenkaan kaupallinen suurmenestys ollut. Sellaisen, joka nyt yli 40 vuotta myöhemmin näkee Blade Runnerin ensimmäistä kertaa, voi olla vaikea ymmärtää, miten käänteentekevästä elokuvasta oli kysymys. Sen sisällölliset aiheet kuin myös visuaalinen ilme- ja äänimaailmat ovat siirtyneet muiden elokuvien, sarjakuvien, pelien ja TV-sarjojen kautta sillä lailla kiinteäksi osaksi populaarikulttuuriamme, että alkuperäisen innovatiivisuus tahtoo hukkua replikoiden tulvaan. Mutta lokakuussa 1982 kaikki, mitä Bio Bristolin kankaalle vyöryi, oli monin tavoin uutta ja ainakin minut mykistävää, ensimmäisestä kohtauksesta alkaen. Näkymä teollista Mordoria muistuttavaa Los Angelesiin ja sen yllälentäviin kulkuvälineisiin säveltäjä Vangeliksen musiikin soidessa joka ämyristä veti katsojan hetkessä ohjaaja Ridley Scottin kaivamaan futuristiseen kaninkoloon. Blade Runner aika pitkälle määritteli oman tyylilajinsa, tech noirin, jota myös future noiriksi kutsutaan. Sen päähenkilö on Harrison Fordin esittämä Rick Deckard, entinen poliisi, joka kutsutaan takaisin töihin. Deckard liittyy kovaksi keitettyjen rikostarinoiden päähenkilöiden jatkumoon myös siinä, että hän vaikuttaa olevan hieman poikkitelaisessa asennossa ympäröivän todellisuuden rattaisiin. Kun esimerkiksi näemme hänet ensimmäisen kerran, hän lukee painettua sanomalehteä, vaikka koko ympäristö pursuaa sähköistä viestintää. A new life awaits you in the off-world colonies. The chance to begin again in a golden land of opportunity and adventure. A new life awaits you in the off-world colonies. The chance to begin again in a golden land of opportunity and adventure. Deckard on poliisivoimissa toiminut niin sanottujen replikanttien metsästäjänä, Blade Runnerina. Nämä androidit, ihmistä muistuttavat robotit, on kielletty maapallolla ja tuhotaan löydettäessä. Paluu näihin tehtäviin 4 maahan saapunutta sotilasreplikanttia etsimään ei ole Deckardille mieluinen. I need you, Dex. This is a bad one. The worst yet. I need the old Blade Runner. I need your magic. It was quit when I come in here, Brian. I'm twice as quit now. Stop right where you are. You know the score, pal. You're not cops, you're little people. No choice, huh? No choice, pal. Kapinoivan replikanttinedikon johtajaa esittää Rutger Hauer, ja hän ottaa roolin haltuun tavalla, josta oikeudenmukaisemmassa maailmassa olisi annettu säkkikaupalla palkintoja. Time enough. Did you get your precious photos?
Someone was there. Men? Police? Men? Matemaatikko Alan Turing julkaisi vuonna 1950 ajatuksensa kokeesta, jolla voitaisiin testata koneen kykyä osoittaa ihmisen kaltaiselta vaikuttavaa ajattelua. Turingin testissä ihmistuomari keskustelee ainoastaan tekstisyötteen välityksellä sekä koneen että ihmisen kanssa ja yrittää keskustelun perusteella päätellä, kumpi on kumpi. Stanfordin yliopiston vuonna 2024 julkaiseman tutkimuksen mukaan ensimmäinen Turingin testin moitteettomasti läpäissyt on kukas muu kuin ihmiskunnan uusi paras ystävä ChatGPT. Blade Runner lähestyy Turingin testiä vähän eri kulmista. Jos testin tuomari tulkitsisi ihmisen koneeksi, mitä tämän ihmisen inhimillisyydestä pitäisi ajatella? Onko koneen lailla toimiva ihminen enää ihminen tai ainakaan enempää ihminen kuin ihmisen lailla toimiva kone? Ja mitä jos testin tuomarina toimisikin kone? Voitaisiinko sen ratkaisuista tehdä jotain johtopäätöksiä ihmisyyden perimmäisestä olemuksesta? Näitä kysymyksiä oli toki käsitelty elokuvan puolella harvakseltaan ennen Blade Runneriakin. Прошу вас, не перебивайте меня, я все-таки женщина. Да вы не женщина и не человек. Поймите вы, наконец, если вы вообще способны что-нибудь понимать. Хари нет. Она умерла. А вы только ее повторение. Механическое повторение. Копия. Матрица. Может быть. Но я становлюсь человеком. Чувствую нисколько не меньше, чем вы. Pretty realistic, huh? Listen, are you sure he was Of course, you don't really think he shot anybody, do you? Wow. Koneiden inhimillisyyttä käsittelevien elokuvien joki alkoi kuitenkin virrata vuolaana vasta Blade Runnerin ja sen kulttuurisen vaikutuksen murrettua padon. Erilaisia androideja ja kyborgeja, teknisillä varusteilla muunneltuja ihmisiä, oli vaikea välttää, jos uudempaa elävää kuvaa halusi teatterissa tai kotisohvalla enemmälti katsoa. Commander, you have devoted your life to the study of cybernetics in general. Yes. And Commander Data in particular. Yes. And now you propose to dismantle him. So that I can learn from it and construct more. How many more? As many as are needed. Hundreds, thousands if necessary. There is no limit. Single data, and forgive me, Commander, is a curiosity. A wonder even, but thousands of datas. Isn't that becoming a race? And won't we be judged by how we treat that race?
Are you ever afraid? No. Not even of dying? No. You don't feel any emotion about it one way or another? No. I have to stay functional until my mission is complete. And it doesn't matter. Hello. I haven't really had a chance to introduce myself. I'm Anne Lewis. Do you have a name? How can I help you, Officer Lewis? It's not really what I meant. Don't you have a name? Murphy. It's you. You really don't remember me, do you? Excuse me. I have to go. Somewhere there is a crime happening. Blade Runnerilla oli tämän kone vai ihminen kysymyksen asettelun lisäksi vielä toinenkin ihmisyyden olemusta pohtiva ässä hihassaan. Romaanin, johon Blade Runner pohjautuu, on kirjoittanut yhdysvaltalainen tieteiskirjailija Philip K. Dick, jonka laajan tuotannon läpileikkaavia teemoja ovat muistin ja kokemusmaailman manipuloitavuus sekä ihmisyyden määrittelyn vaikeus. Do androids dream of electric sheep? Uneksivatko androidit sähkölampaista? Ilmestyi vuonna 1968. Ja vaikka sen juonikuvio melko paljon poikkeaakin Blade Runneriin päätyneestä tarinasta, on perusasetelma sama. Osaan tarinan androideista on istutettu aitojen ihmisten muistoja, jolloin nämä eivät tiedosta olevansa koneita, vaan pitävät itseään ihmisinä. Mutta ehkä tarinan ihmisiinkin on. Ehkä itse päähenkilönkin muistot ovat tekaistuja. Ehkä meidän jokaisen käsitys itsestämme ihmiskunnan jäsenenä perustuu manipuloituun valheeseen. Ehkä vain luulemme olevamme ihmisiä. Blade Runnerin jälkeen tehdyt Philip K. Dick-filmatisoinnit ovat sitten tavanneet luodata ennemmin juuri näitä ihmisyyden sivujokia kuin robotiikan tai keinoälyn valtamerta. I'm unarmed. Don't worry, I'm alone. May I come in?
What do you want? This is going to be very difficult for you to accept, Mr. Quaid. I'm listening. I'm afraid you're not really standing here right now. You know, Doug, you could have fooled me. I'm quite serious. You're not here, and neither am I. That's amazing. Where are we? At Recall. You're strapped into an implant chair, and I'm monitoring you from the psychoprobe console. Ah, I get it. I'm dreaming. And all this is part of the delightful vacation your company has sold me. Not right? exactly. What you're experiencing is a free-form delusion based on our memory tapes. But you're inventing it yourself as you go along. Blade Runnerista voi hyvin sanoa, että sen päähenkilöihin on katsoja vaikea samaistua emotionaalisella tasolla. Mutta tämä on käsikirjoittajien ja ohjaajan tietoinen valinta, koska juuri sitä päähenkilöiden koneen kaltaisuuden suhdetta ihmisyyden määrään yritetään elokuvan mittaan punnita. Ja kun tämän empatialtaan näennäisesti kolean matkan päässä on sellainen ihmisyyden sanoma kuin siellä on, tuntuu kuin oltaisiin ennemmin jossain Jean Renoirin La Grande Illusionin, suuren illuusion maailmassa kuin cyberpunk-skifileffassa. Ja tämä enemmän kuin ne kaikki visionääriset kuvat sai minussa jotain oudosti liikahtamaan tuona sateisena lokakuun iltana yli 40 vuotta sitten. Pinokkiosta saattaa tulla oikea poika, kun hän vain ymmärtää ne oikeat asiat. Not very sporting to fire on an unarmed opponent. I thought you were supposed to be good. Aren't you the good man? Come on, Decker. Show me what you're made of. Blade Runnerin tuottajilla ei ollut aivan yhtä voimallista uskoa katsojien ymmärryskykyyn kuin ohjaaja Scottilla, vaan elokuvan alkuperäiseen teatteriversioon lisättiin Deckardille kertojan ääntä, mitä Harrison Ford vihasi, sekä pultattiin päälle liimatun väkinäinen aurinkoinen loppujakso, johon kaiken lisäksi ulko-otokset kaivettiin ihan toisen elokuvan leikkauspoistoista. Jo ensi-illan aikaan oli tämä tuottajien puuttuminen helppo tunnistaa ja ajatella Blade Runneria sellaisena kuin se oli tarkoitettu. Onneksi saatavillamme on nyt Ridley Scottin alkuperäisen visionsa mukaan elokuvasta leikkaama Final Cut-versio, joka on se, jonka pariin kannattaa hakeutua. Jatko-osaa Blade Runnerille saatiin odottaa 35 vuotta, ja sen näkemyksellinen ohjaaja Denis Villeneuve pysyy samojen kysymysten äärellä, mutta vieden ne tavallaan uudelle tasolle. I'm so happy when I'm with you. You don't have to say that. The digs come through.
We have a new lead. Get down here. On aika jättää androidit näkemään unta sähkölampaistaan ja kääntää katse ensi kertaan, jolloin tutkimme, miten miesjoukko pärjää suljetussa tilassa. Tai sitten emme. Antoisaa elokuvaa. It's alive. Oh, it's alive. It's alive.